ei siinä tule. Tää on aika monta kiloa syödä. Hyvä tässä on. Hyvä tässä on. Yhdessä kohtaa pidä. Mä huolehdin siitä. Okei. Elikkä mä pidän tästä. Pidä, sitten vaan pysy kooppana. Ja pysyn tässä. Pysy paikalla. Ja lenkki lyhyellä liinalla. Kova vartti narttu. Kova vartti narttu. Kätet lähellä täällä vattaa, kun sä pidät sitä hiilmiä. Näin. Tuolle. Eli? Pysykö tänne? Näin. Pysy paikallasi. Oi. Nyt tuu tänne alle kehussa. Vähän. Kireellä liinalla. Kireellä liinalla näin. Ei niin, mene. Ei mitään, ei mitään, ei mitään. Pysy paikallasi. Mä näin. Täytyy saada haukkuu tää koira. Niin näkee. Tajuu hiusa uudestaan, niin mä rupesin sille niinku torumaan ja se yritti lähtee johonkin, mä vedin sitä päähän ja sanoin, että muuten lähdet. Se on ihan mehtään. Aivan järjetty. Niin kaksi, ei sillä paikalla tuota, niin se pari tuli. Ihan, ei mitään. Ei oo selitystä, minkä tahansa se niinku ravahti. Mutta sitten taas, kun on täällä keskenään, niin tavallaan pihalla niin ne leikkii ja kaikkia touhuja, se vetää kampoihin ja leikkii, niin kuin, mutta yksi kaksi. Ihan. Siinä voi olla sellainen, että on täytyy tehdä elämä. No niin. Siinä voi olla pataan. Pata antaa pata, mä sanon jo, että mä sanon jo, että uuleesti jukra, sulla tää lähtee henki vielä tasan päin, vittu vetä. Mut pata vetää pataa vielä jonain päivänä, se tapahtuu se asia. Se vaan odottaa, kun se kasvaa vähän, kai pari vuotta ja sitten pata vetää pataa, sitten jukra saa kärsiä. Mä oikein toivon sitä, että vittu sit näytetään, että mikä on miehiä. Mä tiedän.
tiedän sen, että kasvaa isoksi. Se on, näyttää jo nyt, että se on puolivuotiaana ton kokonaan. Niin vaan kun tästä koko riitä, kun sä pystyt hyvin nuijiin, niin kyllä se nousee. Aina koira, joka alistuu, vittu se nousee jostain. Se tuntee, että toinen on vanhempi kuin hän ja kummasta otetaan kumppi. Näin tapahtuu. Näin tapahtuu Severille ja Jukralle. Sitten se olikin aika hurjaa katsottavaa. Sinä veri lensi. Kyllä mä toivon sitä. Tätä näyttää sille vielä, että vittu. Onko tämä yksi polkemassa tänne? Siellä on yksi.